Lempavolley pelaa 2 peliä Rantaperkiön Iskua vastaan seuraavina viikkoina. Tuomas Alatalo, missä kohtaa nyt mennään joukkueen kanssa? Ihan hyvässä kohtaa, että teki noin pari kovaa harjoituspeliä hyvää ja treeneissä on käynyt hyvin väkeä tänäänkin, esimerkiksi 15 henkeä, niin ollaan pystytty hyvin peliomaisia treenejä niin pyörittää ja myös se pelaaminen sinänsä on mennyt eteenpäin. Niin ihan hyvillä mielin kohti kauden alkuun. Tommi Nieminen, miten oma alukausi on mennyt? Olet päässyt treenaamaan nyt armeijan jälkeen aika hyvin. Joo, kyllä se nyt alkaa sitten näkyykin, kun on päässyt mukaan. Ja koko ajan mennään eteenpäin joukkueena ja yksilöinä. Mennään tästä pikkuhiljaa. Miltä alukausi on sun mielestä näyttänyt? No, se on aika normaali alkukausi. Ehkä vähän parempaa taas, mitä viime kauden syksyllä, mutta. Tumppi tosiaan 2 peliä Iskua vastaan. Minkälaisia asioita niistä haetaan? No kyllä meidän se tavallaan oman pelin eheys ja kokonaisuus on se avainasia, että minkään tuloksen taakse, mutta okei, Valeva oli tietenkin kova vastus, mutta meillä tuli, vaikka pelattiin paikoittaa hyvin, niin ihan liian pitkiä putkia, milloin oltiin vaikeuksissa, niin saadaan ne huonot hetket ja huonot putket entistä lyhyemmäksi. Se on ehkä se tärkein asia, että syöttövastaanotto edelleen ehjemmäksi ja sitä kautta meidän hyökkäyspeli ja kaikki muunkin osa-alue paranee.